Chili Ile, terve! Kurkitaan vähän, miten tuo meidän lohikäärme hedelmä jaksaa. Mä oon tehnyt uusimpia videoita tosta lohikäärme hedelmästä, kun laittoi sitä kasvaa. Jos et oo aikaisempia videoita kattonut, niin painan tänne linkkiä, laitetaan tuonne yläkulmaan ja mä laitan tuonne alaskin. Niin käy kattoo niitä edellisiä videoita, mutta aikaisemmalla tai viime videolla mä sanoin, että seuraavalla videolla ruvetaan kattoo vähän, että miten tuota sitten tuetaan, koska tuo lohikäärme hedelmä, niin se kasvaa sillä tavalla, että se vaatii älyttömän paljon tukemista. Niin nyt katsotaan sitten kätevä keino sitten, miten me lähdetään tuota tukemaan. Ja siinäpä se nyt sitten on. Jos aikaisempia videoita olette kattonut, niin muistatte sen, että mähän istutin sen aivan tuohon koukoksen pintaan, missä mennään tällä hetkellä. Niin aikaisemmalla videollahan näkyy, että mulla oli se sytkäri siinä niin kuin antamassa sitä osviittaa, että minkä mittaisia ne on. Ja tässä kun menee tämä ruukun raja, mistä se pikkusen levenee, niin se oli jotakuinkin se sytkäri ylälaita, kun se oli siellä alhaalla, niin oli tuossa menossa. Niin nyt vähän näyttää, että minkä pituusta näistä on tullut. Nyt näyttää itse asiassa justiinsa siltä miltä tuon pitääkin. Tosi syvälle istutettu, että ihan vaan kärki tuosta näkyy. Yksi noista on selkeästi pitempi mitä nuo muut, mutta nyt on lopullisessa ruukussa, enää en tietenkään ruukkua vaihda, kun on näin iso ruukku. Ja sitä mukaan, kun ne tuosta sitten rupeaa isosti kasvaa, niin sitten ruvetaan tukemishommiin. Että käytännössä kärki vaan siitä näkyy. Ja nyt esimerkiksi tämä, niin tämä on käsivarren mittainen. Tämä toinen täällä on vielä pitempi. Ja täällä näkyy nyt hyvin, mä niistä ilmajuurista puhuin, niin tuossa näkyy hyvin, se on tehnyt niitä. Ja tämä yksikin on lähtenyt täällä haarottumaan tekemään tuommoista kasvua tosi paljon. Tuolla on tommosia pieniä alakuja, sitten vähän isompia, ja tämä viimeinenkin on sitten tämmöistä luikerua kasvanut. Niin kuin mä sanoin silloin aikaisemmilla videoilla, niin nyt näette, että tää tarvitsee tosiaan ihan älyttömästi sitä tukemista. Niin se on se, mitä me ruvetaan nyt tekemään. Ja tuttu aikaisemmilta videoilta, mä siinä tukeminen videolla esittelin ihan vaan pakettinsa avaamattomana tämmösen. Niin ruvetaan sitä pyörittää nyt sitten tämä ruukun ympärille. Ja taas tuttua juttua aikaisemmilta videoilta, eli kolovi. Niin kolovilla on tämmösiä kodin pieniä muovitöitä älyttömän kätevä tehdä. Ja etenkin tämmösen ihan mielettömän kätevä, eli se mitä mä nyt teen, niin mä tuosta tökkään tuohon reijän. En tiedä, ei välttämättä ihan näkynyt kameraa, mutta mä teen näitä reikiä tänne ympäriinsä. Noin. Ja sitten mulla on helppo, kun mulla on näitä reikiä, niin laittaa sitten nippusie tuosta läpi, kun mä kierrän sen verkon näin. Niin mä sitten nippusitteellä pystyn sen tukemaan näistä reijistä tähän itse ruukkuun sen verkon, niin pysyy paljon paremmin. Noin, kärtsää kivasti. Töpseli seinästä ja ruvetaan laittaa verkkua kiinni. Thank you.
Ja siinäpä se nyt kommeilee. Tuosta tuli ihan törkiä hyvä. Nyt on tosi kätevä. Noita kun nuo kasvaa, niin sitä mukkaa kun korkeita tulee, niin niitä voi joko jättää ihan nojalleen tuohon tai laittaa sitten näistä reijistä menemään keppejä, joihin voi tukia, tai sitten ihan vaan situa nuihin kiinni, nuihin verkon kohtiin. Pikkusen kameran ulkopuolelta leikkasin vähän sen tuosta latvasta, jos niin voi sanoa, niin leikkasin pois, että se mahtuu paremmin tuon monimetallin alle, niin tuli kuitenkin ihan mielettömän hyvää tästä. Toimii. Ja tämmöisellä tappaa, niin miksei myös niin kuin chilejäkin voisi tukia sitten. Mutta ainakin tuohon lohikäärmehedelmä tukemiseen tää toimii ihan sikaa hyvin. Siinä oli kätevä tapa, miten tuota lohikäärmehedelmää kannattaa tukia. Ja ehdottomasti, niin kuin sanoin, niin tuo toimii kyllä kaikille muullekin. Chilille, tomaatille, kurkulle, niin tuommoinen tukemistapa, niin kannattaa ehdottomasti ottaa käyttöön. Ihan mielettömän hyvä tapa lähteä sitten isossa ruukussa sitten sun kasveja tukemaan. Nyt sitten tästä lohikäärmehedelmästä ei varmaan nyt pitkää aikaa uutta videota tuu, koska nythän tosiaan ei sen kummempia tapauksia, vaan reppii korkeutta lisää, mutta heti kun siinä on jotakin merkittävää, kuvattavaa, sanottavaa tulee, niin kyllä mä sitten videota siitä pistän tulille, ja tietenkin normivideot sitten pyörii ihan niin kuin aina ennenkin. Ei siinä, minä oon Chili Ilja ja ei se polta pahasti.